Se olisi sitten keskiviikko, eli Wednesday. Eli good morning everybody. Joo, eli hyvää huomenta. Wednesday morning tässä ja keskiviikko. Kiitos T-paidasta. On hyvä T-paita, ei kovin iso. Tuntuu, että olisi vähän iso, mutta tosi jämäkän odonen T-paita. Niin kiitos lahjo T-paidasta. Joo. Kiitoksia vaan. Thank you for the t-shirt. I like it. Nah, thank you. Eli kiitoksia vain. Mun englanti on vähän semmoista mitä on. Sitäkin täytyy treenailla, niin oppis englantia enemmän kuin sitä vaan puhuis enemmän, että eli pitäisi speaking the English. Juu, sitä pitäisi enemmän harjoitella sitä englantia ja tämmöistä. Mulla täällä on tälle päivälle, eli tiskauspäivä, kun pääsen kotiin. Meen 12:30, 14:30 pääsen pois. Pääsen sitten sen jälkeen, kun tulen kotiin, niin tänne tiskailemaan. Täytyy saada nämä tiskit täältä nyt pois, että tai kerkeähän mä sitten viikonloppunakin ottaan tuossa peli, kun mä pääsen aikaisemminkin yhdeltä jo pääsen jo. Perjantaina tai torstaina ja perjantaina yhdeltä, mutta ei se mitään, mutta täytyy tiskailla. Tiskailla vaikka tänään sitten näitä. Täällä on semmonen pommi taas, että on juotu kupeista ja kupeista. Kattokaa nyt, kun paljon on noitakin käytetty, noita haarukoita ja tusikoita ja veitsejä ja haarukoita, että ei niitä tiskailla yhden haarukoiden veitsien, tai jos mä tiskaisin jatkuvasti, niin munhan loppuisi toi tiskiaine alta yksikö, jos mä jatkuvasti tiskailisin, niin munhan loppuisi tommonen tiskiaine alta yksikön, että munhan kestää toi tiskaine monta viikkoa, kun mä en tiskaa niinku joka päivä. Et jos joka päivä vaan kerran tiskaat, kun sä oot syönyt aina noina astioilla, niin sehän loppuisi alta yksikön tuollainen tiskiaine, mutta kun meitsi vasta sitten tiskaa, kun kaikki astiat on melkein käytetty, että sit vasta tiskataan, että ei tarvitse tiskata moneen kertaan, kun kerralla tiskataan isompi erä, niin se on siinä. Ja välillä se tuntuu, että ei viittisi tiskailla millään, mutta kai sekin on tehtävä. Ja sitä piti sanoa, että tänne ei edes mahdu tiskikone, vaikka semmoisen voisi hankkiakin, mutta kun ei mahdu, kun on pienet tilat, niin ei tänne mahdu. Näin. Joo, aletaan tästä tämä aamu kahvin voimalla ja sitten ottakaas te hetken siinä mä heitän tän viikattelevyn tänne kuuntelukapasiteettiin. Aika jännä tää. Aika hyvä tää tietokonesysteemi sillä, että kun tän laittaa tän levyn tänne. No, menes nyt sinne noin. Niin tää on tää tietokone sillä hyvä, että tää tunnistaa noi kappaleet. Kun CD-soitin. Toi CD-soitin. Mitä hittoa? Miksi se nyt tunnista? Mitä hemmettiä, miksei se nyt tunnista kappaleita? Vähän omituista. Äsken kun... Nyt se ei taas mennyt tunnistaa kappaleita, mutta kun mä ekan kerran kuuntelin tätä levyä, tätä viikatteen levyä, niin se tunnisti kappaleet ja sit mulla oli siellä pari semmoista hyvää biisiä, mutta kun... Älytöntä, aika älytöntä, että tää ei nyt tunnista tätä. Nyt se ei muka tunnista levyä, että... Mikä helvetti? Aika omituista, että ei tunnista biisien sanoja, toita biisien noita kappaleita ei tunnista. Että eilen se kyllä tunnisti tuossa illalla vielä. Ennen nukkumaanmenoa, niin tunnisti tähän nää.
tunnisti tähän näitä kappaleita. Tähän tunnisti näitä kappaleita hienosti. Viikate tunnisti. Tuli noi albumin nimet ja kaikki biisin nimet tuli tohon, niin nyt se ei meinaa tunnistaa niitä millään. Mikähän siinä on? I don't know. Aika omituista. Tässä oli pari hyvää kappaletta, mun piti ne biisin nimekin sanoa, mutta en sanota sitten mitään, kun mä en edes muista enää, mitkä oli mitkäkin biisin nimet. Ei voi mitään, kun ei tunnista, niin ei tunnista. Ja joo, se jäi sitten sanomatta. Siinä olisi ollut pari hyvää biisiä, mutta ei sitten siitä sen enempää. Joo, tästä lähtee tää keskiviikko ja oikein hyvät pikkukeskiviikot teille. Ja mulla menee ilta sitten tiskaamisessa, ei nyt koko ilta mene, mutta kyllä sinä 4 jälkeen, kun alkaa tiskailla, niin kyllä sinä varmaan 6:30 asti saattaa mennä noin puoli tuntia korkeintaan menee tiskaamiseen, mutta ei sitä sen enempää. Niin. Ei muuta kuin oikein hyvät keskiviikot kaikille ja jaksakaa vielä. Niin meinaan, niin ja oikein hyvää helmikuun 4. päivää. Niin jaksakaa vielä painaa 2 päivää niin että hippulat vinkuun, niin pääsette viikonlopulle sitten, mutta en vaan saa sen enempää. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin. Juokaa kahvia, niin jaksatte näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä.